No niin, tervetuloa taas Kiekko-kanavan pariin. Tällä kertaa Kiekko-kanava on vähän eri ympäristössä, kun tässä talven mittaan ollaan pyöritty lähinnä tuolla Ouluhallin uumenissa, mutta tänään ollaan täällä Amarillon alakerrassa ja Amarillossa paristakin eri syystä, eli ensinnäkin Amarillohan on Oulujen Kiekon yhteistyökumppanina ja toisekseen bongasin täältä tutun näköisen hahmon, eli Tolosen Mikon tutummin Tiikeri Tolonen. Mikko, sinä olet täällä Amarillossa töissä. Kerro tämmöiseen kysymykseen vastaus. Miten kun tuo pesäpallo vie harvinaisen paljon kuitenkin aikaa pelaajalta, kauteen valmistautuminen vie hemmetin paljon aikaa, miten saat työt ja sitten tämän harrastuksen sovitettua yhteen näin talven aikana? No, kyllähän se omat haasteensa asettaa, vuorotyö ja sitten sekä työssä ja pesishommissa, niin pääpaino on kuitenkin viikonloppuissa, että paljon mulla jää yhteisreenejä väliin, mutta niitä pitää sitten vähän sovitella, että käyn omalla ajalla tekemään tai sitten näissä pelihommissa on tehty ihan, että on tosi hyvin saanut työnantajalta joustoa siinä, että on saanut esimerkiksi nyt tulevana perjantaina on aikaisempi iltavuoro, että ei tarvi ihan valomerkkiä asti tällä olla, että lauantaina on sitten pirteinä pelaamassa. Ja kauteen valmistautuminen ilmeisen hyvin on sujunut ainakin harjoituspelien perusteella. No kyllä joo, ainakin joukkueen osalta. Että kovasti on reenailtu. Itsellä on vähän ollut paikkojen kanssa ongelmia, mutta ainakin muut jätkät on kovasti reenannut. Itsellä on ollut aika paljon kuntoutushommia. No ei tuossa omassakaan suorituksessa ole mitään valittamista. Siellä on tullut lautasen äärelläkin heiluttua tarpeen tullen aina, että olet sellainen joka paikkaan höylä vähän. No joo, kaikki roolit käyt. Varmaan numero yksi on semmoinen ainut, mikä ei käy ja mielellään takakentällä ei pelaisi, mutta muuten varmaan kulkee rooli kuin rooli. Ja olet myöskin joukkueen kapteeni. Kerro, minkälaisia velvollisuuksia tuohon kapteenin rooliin kuuluu? No varmaan lähinnä koitan vähän potkia nuorempia jätkiä eteenpäin ja kannustaa tekemään reenit hyvin ja peleissä sitten olla kanssa äänessä ja jollain tavalla pitäisi varmaan esimerkkinäkin olla siinä ihan pelillisissä asioissa ja sitten tietysti ihan joukkueen ja valmennusjohon välillä linkkinä puoli ja toisin, jos tulee jotakin sanottavaa, niin minut kai siinä viestinviejäksi laitetaan sitten. Niin ja sitten tietysti hutunkeittohan on tärkeä osa myöskin sitä kapteenin roolia. Miten tuota osastoa kommentoit? No, ei ole sillä osastolla voittoa tälle vuodelle vielä tullut, mutta tuleeko ensi pelissä? No katsotaan, pitää jotakin kikkoja miettiä siihen, että jotenkin pitäisi saada käännettyä, mutta ei ole toistaiseksi vielä oikein kulkenut se. Mutta niin kuin tuossa mainitsitkin tuosta kapteeniston ja pelijohdon kommunikoinnista, kuinka paljon käytte näitä pelillisiä asioita yhdessä ihan pelijohdon kanssa sitten pelien ulkopuolella, kuinka tiivistä se yhteydenpito sitten pelaajisto ja pelijohdon puolelta on? Mehän valittiin kapteenisto aika vasta, olisiko kuukausi takaperin, että tavallaan aika tuore juttu on, että yksi palaveri on pietty pelijohon ja kapteeniston kesken, että vähän aikaista on vielä sanoa sen kummin, mutta ainakin hyvä alku on siihen, että melkein heti valinnan jälkeen sovittiin palaveri pystyyn ja vähän käytiin asioita läpi. Niin, myöskin pelijohtohan vaihtunut tälle kaudelle. Tosiaan minkälaisen kuvan olet sitten Härkiinin Mikasta saanut pelijohtajana, minkälaisia uusia asioita hän on tuonut tekemiseen? No, onhan se Häre huomattavasti, sanotaanko, rauhallisempi tyyppi kuin tämä viimevuotinen viuhkamies. Häre on tämmöinen pesisprofessori, tietää kyllä lajista paljon ja enemmän semmoinen analyyttinen myös peliaikana, jos vertaa Santeriin. Santeri
johti enemmän, sanotaanko, huutamalla. Niin, ja tekee sitä varmasti myöskin ensi kaudella sitten kakkospelijohtaja roolissa. No aivan varmasti tekee ja toivotaan, että tekee. Tuossa tämän viikon lauantaina sitten kohtaatte Ylivieskan, muutama hallipeli on takana. Ja minun mielestä ainakin peli on ollut ihan mukavasti kuosissa noissa parissa ensimmäisessä pelissä. Ehkä sitä ensimmäistä pattiokin peliä lukuun ottamatta, mutta siitä on menty paljon eteenpäin. Mitäs nyt sitten Ylivieska-pelissä, minkälaisia asioita? Tuossa lähdetään terottamaan vielä sitten noista muutamasta viime pelistä. No eiköhän edelleenkin lähdetä kehittämään sitä omaa peliä, että niin kuin sanoit, siitä pattiokin pelistä on menty koko ajan eteenpäin, että vähän jäi viime pelissä kaivertamaan se meidän heikko toinen jakso, että siinä tehtiin itse tyhmiä virheitä, muun muassa joku Tolosen poika taisi kopin nosto paloon siinä tehdä ja tämmöisiä junnuvirheitä, mutta muuten kyllä selkeästi eteenpäin oltiin menty, hyviä yksilösuorituksia tuli ja ulkopeli piti, niin lähdetään parantamaan ja koitetaan jättää ne tyhmät virheet pois, niin olisi vielä valmiimman näköistä se pelikin. Ja sitten jälkipeleihin tullaan totta kai Ylivieska-pelin jälkeen tänne Amarilloon. Kerro, minkälaisia etuja kiekkokortilla saa maaliskuussa Amarillosta? Sehän on tuo chili con carne burrito, mikä on nyt kiekkokortilla tämän kuun ajan. Voi kyllä suositella, olen itse kokeillut. Eli kaksi kertaa chili con carne burrito yhden hinnalla. Sitten pelin jälkeen tosiaan tänne Amarilloon jälkipeleihin. Ja muistakaa varata sinne Oulun hallille myöskin varaa ja hankkikaa tuo kiekkokortti, jolla sitten pääsitte käsiksi näihin jäsenetuihin, kuten muun muassa tuohon Amarillon jäsenetu, joka kuukausittain vaihtuu. Elikkä lauantaina kello 15-17 Oulujoki vastaan Ylivieska. Kiitoksia Mikko Tolonen, tsemppiä peliin. Kiitos. Kiitos.